Ja pomo sai taas verta juodakseen. Aivan. Kiva kauppa sulla. Ja sulla kiva perse, mutta mä en nyt töiltäni ehdi panna sun perään. Tällaisia pieniä kauppoja on Helsingissä enää tosi vähän. Kaikki jää jättimarkettien jalkoihin. Että hautajaiskahvia tässä juodaan. Lähden supermarkettiin. Häiritseekö sua jotenkin, että mä tulin käymään? No oli se tietysti. Kiva saada panna naista toiletissa kettua. Ja mitä pikemmin, sen parempi. Faija hei. Kalle, tiedätkö mikä on vielä ärsyttävämpi kuin teini-ikäinen? Homo. Teini-ikäinen. Neiti itse asiassa. Hei, annas kun mä arvaan. Sä etsit semmosia ihmisiä, joilla on isot kassit. Sit sä annat niille kerran kuussa. Saat lisää seurakuntalaisia ja lisää makkaraa takalistoon. Mä taidan tästä lähteä. Ossi. Annapas sieltä kassasta täydellistä. Kolehtii 200. Niin mun ei tarvitse lyödä sua junan eteen. 50. Tai anna 209. Niin puoli antaa mulle koko rahalla. Herkkua. Tämä meni jotenkin ihan väärinpäin. Muahan tässä on petetty ja loukattu. Mä menen takaisin sinne terapiaan. Hei. Voi helvetin. Anne. Mä sain sun viestin. Niinpä tietysti. No en mä nyt sitä tarkoittanut, että sun pitäisi heti tänne juosta. Turvekylvystä. En mä ihan heti juossutkaan. Satuin olemaan tässä lähellä. Niin varmaan, joo. Mä käyttäydyin ihan hyvin sua kohtaan eilen. Katos, Folle. Otetaan täältä vähän Kermaat. Otetaan. No. Onpas täällä hienot tarjoilut. Anteeksi, saako tajua pyytää? Tai turpaa. Kokemusta on. Se ei taida olla ainut asia, mikä sua painaa. Ei. Tää saattaa kuulostaa ihan naurettavalta, mutta mulla on huumeongelma. Ja velkoja 5 tonnia. Mä joudun taas eilen maksaa sen takaisin luotossa. Mun tulee ne, että tukka lähti. Ja ymmärrän oikein hyvin sen, jos et sä anna sitä tissiä. Mutta rouva, voit sä antaa mulle 5 tonnia? Miksi et sä voi? Käytät sä ehkäisyn? Ei kiitos. Eikö se ole sun työtäsi? Ei, mä juon ihan mustana. Musta mies. Ilman lusikkaa, niin kuin sanotaan. Kyllähän maahanmuuttaja. Aina mukavampia. Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Voisit sä kertoa mulle, minkä takia sä pyysit mut tänne? Mulla seisoo, koska mä olen sairas pedofiili. Ja mä haluaisin vaihtaa raiskata Hevosta. Oikeastaan mulla on ollut pitemmän aikaa ja impotenssi. Moi. Ovi kiinni. Tervetuloa homoterapiasta. Broilereita. Joo, totta kai. Onpahan taas yksi syy vähemmän käydä täällä. Mulla on pallo hallussa. Viime jos tällä ei saa noita kaikki homoja nurin. Anna mennä. Tämähän on vasta alkulämmittelyä. Perkeleen roopeankka. Päätit sitten aloittaa ihan perinteisellä tyylillä. Mitä helvetti? Ei taittu ehtiä sinne makuuhuoneeseen. Näinhän me oikeastaan Kallen kanssa sovittiinkin. Todella viisas päätös, teidän yläisyys. Kiitos. Oot sä nyt ihan varma, että se on tavallista flunssaa? Ei mun mielestä Kallessa on. Hoive. Sitä se Karikin sanoi. Jos mä suoraan puhun sulle, niin kyllä muakin hävettäis. Ota tää. Mä laitoin tähän teen paska. Kärpäsen. Suoraan laitella perseestä. Oot sä joskus yksinäinen? No eihän sitä voi tarkkaa tietää. Seksi vois vilkkaampaakin olla. Vittu. On aika laittaa virus kiertämään. Haluut sä hirviöitä tussuus? Siinä on aika paljon yhdelle ihmiselle. Täällä ollaan taas asian ytimessä. Joskus mua kyllä harmittaa se, millä tavalla mä kohtelen mun maahanmuuttajia, vaikka mä rakastan niitä eniten tässä maailmassa. Mut sä oot joskus varmaan tosi väsynyt. Sä et ymmärrä yhtään mitään. Joskus musta tuntuu, että mä en enää millään jaksa. Teitä maahanmuuttajia. Sillalta alas. Ootko koskaan ajatellut rukoilla? En minä tiedä. En oo kuule tuolta yläkerrasta pimppiä anellut sen jälkeen, kun mä kuulin, että Kalle oli homo.
Teki niin mieli tappaa Jumala. Ja vielä pesäpallo mailalla. Torpaat ne, että tokka lähtee. Perkele! Ihan tuosta noin vaan. Uni ei tule, jos on selvittämättömiä asioita. Mä tiedän, miltä susta tuntuu. Mä en ole 4 vuoteen ollut näin lähellä naista. Mut mä olen. Ai jaa. Mun mies kuoli 7 vuotta sitten. Mitä? Heroiinia suoneen aamusta iltaan. Niin. No eikö se ole ihan hyvä juttu? Mutta mitä pahaa jossain antibioottikuurissa voi olla? Ja mä lupaan sulle, että mulla ei ole mitään lihallisia haluja lapsien suhteen. Mulla on Jumala. Jeesus oli vaarallinen mies. Ja vielä kommunisti. Vanha juoppo, joka tunkki appelsiini Sepol persekseen. Soita nyt se ambulanssi. Ole kerrankin hiljaa! Urokse tehtävänä on suojella reviiriä ja Narttu. Se koristelee pesää höyhenillä. Hyvä Jumala. Jos sä sit kerran oot täälläkin, niin kalja tänne ja heti.